Tästä lähdettiin liikkeelle keskeltä, tästä peukalon tyvestä keskeltä, sitten joka sormen alta, tästä, tästä ja täältä. Että jos mietitään tätä ammatillista peruskoulutusta kauneudenhoitoalaan, niin siinä ei mennä niin syvälle tähän kestävään kehitykseen. Eli katsotaan kestävän kehityksen eri puolia. Siis ekokosmetologit käyttää luonnon kosmetiikkaa ja muutenkin se liikeidea pohjautuu kestävään kehitykseen. Eli asiakas kun astuu liikkeeseen, niin hänen pitäisi huomata ihan jo tuulikaapissa, että olen tullut ekokosmetologin luokse. Täällä Savon ammatti- ja aikuisopistossa koulutetaan jo ekokampaajia. Ja nyt tämä ekokosmetologikoulutus on aivan uutta. Millainen kysyntä, millainen tarve tälle on? No, nämä ekokoulutukset on lähtenyt kehittymään tänne meidän kouluun niin 5-6 vuotta sitten. Eli kehitystyö kesti aika pitkään, että saatiin se ensimmäinen ekokampaajakoulutus tänne Kuopioon. Ja nythän meillä on toinen kurssi jo menossa. Ja siinä rinnalla sitten lähdin miettimään tätä ekokosmetologille kanssa lisäkoulutusmahdollisuutta. Tarvetta on, kysyntää on, asiakkaat kysyy ja tietysti kosmetologit myös vaihtoehtoisia hoitomuotoja ja sitä liikeideaa. Asiakkaat on tosi tietoisia. Eli lähinnä tämä luonnon kosmetiikka nyt tavallaan kutsuu näitä asiakkaita myös pariin, että siellä tiedetään tuotteen raaka-aineiden alkuperä. Onko kyseessä luomukosmetiikkaa, tavallista luonnonkosmetiikkaa, eli näitä erilaisia sertifikaatteja. Asiakkaat on tosi tietoisia kyllä näistä tänä päivänä. Tällä kurssilla on reilut parikymmentä opiskelijaa aivan eri puolilta Suomea, ei pelkästään täältä Kuopiosta. Eli voiko ajatella, että tätä kautta nyt sitten ajatus jalkautuu koko Suomeen? Kyllä, kyllä. Ja meillähän on semmoinen tilanne, että Helsingissä Praktikum on aloittanut marraskuussa ekokosmetologikoulutuksen, mutta heillä se painottuu enemmän siihen luonnon kosmetiikkaan ja tietääkseni enemmän tämmöiseen hoidollisuuteen. Et meillä on otettu aika kuningasajatuksena tämä markkinointi sitten, että miten nämä meidän valmistuvat ammattilaiset erottuu siitä normaali kosmetologista ekokosmetologina. Mitä sanot itse pitkään linjan opettajana tällä alalla? Tuoko tämä aivan uusia tuulia myös opettajalle? Kyllä, kieltämättä. Et esimerkiksi nyt tämä Ajuvera 3 päivän sessio, niin jouduttiin ostamaan muualta, koska meillä itsellämme ei ole osaamista siihen. Ja siinä samalla kasvaa myös oppilaitoksen ja opettajien oma osaaminen. Kyllä, kyllä. Meillä opettajat osallistuu näille lähipäiville. No, mä olen aika tuore kosmetologi, eli mä oon valmistunut kosmetologiksi 2013. Sitä ennen valmistuin hierojaksi 2012. Eli kuten kuvasta näkyy, en ole ihan nuori 20, olen täydellinen ammatinvaihtaja. Eli ihan toiselta alalta olen tullut tuolta niin sanotusta kvartaalihumpasta tänne lähemmäksi ihmistä. No, miksi nyt sitten tähän ekokosmetologikoulutukseen? No, luonnonkosmetiikka alkoi kiinnostamaan opintojen loppuvaiheessa, koska mulla on 5 lasta, joista vanhimmalla tyttärellä on sitten erittäin paha atooppinen iho, ja hänellä on ollut koko ikänsä ongelmia ihon kanssa. Ja nyt sitten hänen vanhetessa, kun hän on ruvennut käyttämään kosmetiikkaa, ihonhoitotuotteita, hänellä on ollut todella vaikea löytää sitten oikeanlaisia sarjoja, jotka sopisivat hänen iholleen. Eli hän oli tavallaan se mun innoittaja sitten siinä, että piti lähteä etsimään jotain luonnonmukaisempaa, puhtaampaa, turvallisempaa meidän keholle ja iholle. Mikä on ollut tässä koulutuksessa ihan kaikista parasta? No, täällä on avautunut taas ihan uusia näkökulmia, eli mennään sellaisiin asioihin, mitä esimerkiksi mekään peruskosmetologikoulutuksia ei käyty ollenkaan läpi. Mennään enemmän tähän kokonaisvaltaiseen ihmisen hoitamiseen, eli esimerkiksi just tämä ajurvedinen viikonloppu, mikä on, tämä on hyvin erilaista, mihin mä oon koskaan aikaisemmin ottanut osaa. No, mitä vielä on odotuksissa? Mitä vielä sellaista on tulossa tässä koulutuksessa, jota erityisesti odotat? No, ensi viikon tai seuraavalla kerralla, kun me olemme täällä, me käsittelemme lymfaterapiaa. Se on myöskin yksi tämmöinen kokonaisvaltainen hoitomuoto, mutta myöskin se, että me keskitytään tähän markkinointiin, että miten me erotutaan me ekokosmetologit niin sanotuista normikosmetologeista. Että se markkinointi ja se erottautuminen on sitä, mihin itsekin kaipaan tavallaan tukea, että vaikka on kaikenlaista työkokemusta, niin sitten kun hyppää uudelle alalle, niin sieltä tavallaan sellaisen vähän minkä pitää segmentoitua ja löytää niitä omia asiakkaita ja miten minä erotun siellä Oulussa, mä tuun Oulusta, miten minä erotun muista kosmetologista, joita sielläkin on pilvin pimeen. Kiitos haastattelusta ja nyt silmät kiinni ja rentoutua. Kiitoksia. Millä tavalla vaihtoehtoisia hoitomuotoja voi soveltaa kauneudenhoitoon?
No erittäin monella tavalla. Et silloin kun kosmetologia ei enää tyydytä se, että hän tekee perustutkinnon antamilla valmiuksilla töitä, niin vaihtoehtoisesta hoitomuodosta löytyy sellainen uusi taso, jolla voi työskennellä ja työskennellä enemmän niin kuin terveydenhoidon ja ennakolta ehkäisevän hoitomuotojen niin kuin parissa ja myöskin syventää sitä kauneuden käsitystä. Käykö silloin niin, että sen hoidon myötä myös se kauneus pääsee paremmin esille? Kyllä siinä käy niin. Ihminen on hyvin herkkä energeettinen kokonaisuus ja kun hän lähtee ja antaa itselle luvan avautua, niin silloin myöskin kauneuden käsitys, se pinnallisuus, mikä siinä meidän semmoisessa arkipäivässä on, niin se lähtee laajenemaan. Vaatiiko se myös kosmetologilta uudenlaista ajattelua ja myös itse sitä avautumista? Kyllä ehdottomasti vaatii, että ei voi tehdä mitään hoitomuotoa pelkästään mekaanisesti ja varsinkin niin kuin luonnonmukaisissa hoidoissa, niin se oppiminen tapahtuu oman itsen kautta hyvin pitkälle. Millainen kysyntä tällaisille hoidoille kosmetologien tekemänä meillä Suomessa on? No minulla on sellainen käsitys, että tosi laaja kysyntä. Että tämän päivän kuluttaja ei enää tyydytä sellainen niin kuin pinnallinen hoitaminen, että ihmiset haluaa enemmän. Ne haluaa syvempää rentoutusta, ne haluaa, että myöskin se kauneuden hoito tuo heille hyvinvointia. Tässä takanamme juuri harjoitellaan käsihierontaa. Kuinka tärkeä osa se itse tekeminen ja harjoitteleminen on näiden vaihtoehtoisten hoitomuotojen oppimista? Se on hyvin tärkeä osa, koska kosmetologi parhaat ja tärkeimmät työvälineet ovat hänen kätensä. Ja se, että käsissä syntyy herkkyys tuntea niitä energiamuutoksia, joita löytyy ihon pinnalta, niin se on hyvin tärkeä osa. No mitä Eko tuo tullessaan vielä tämän jälkeen? Nyt on kampaajat ja kosmetologit. Mitä seuraavaksi? Saas nähdä. Vielä en paljasta. Kehittelyä on kyllä olemassa jo.